näin. Täällä ollaan 22. päivä. Tammikuuta satama. Tarkkailija täällä. Tarkkailee tätä Rantatoppila sataman rakentamisen edistymistä. Täällähän on kaivettu tässä tämä tienpohja jo pois täältä altaasta. Tästä ne meni tuolta tuonne aallonmurtajalle tuonne ja penkka. Ja siellä on vielä törmä vähän jäljellä siellä. Ja, mutta sieltä se kaivettiin pois ja ne läjitti sen tuonne kummun päälle. Tuonne ne läjittää sitä. Tuonne siellä tulee hyvät laskettelumeet vaikka siellä. Näin se sataman rakentaminen täällä on tämmöisessä vaiheessa nyt. Tammikuu alkaa läheneen kohta loppua. Täällä on komiat pontit sitten, ettei se tuo meri tuolta kaajan näitä rakennelmia, kun avataan sitten tuohon se portti tänne sataa. Näin täällä on, ja tuolla on tuo pitkän myljän nokka tuolla toisella päin. Siellä on se meidän kävelyreitti siellä, Nallikarin rantaa kohti. Tälle se näyttää nyt Toppila täällä tänään, today, 22. päivä, tammikuuta.